Oksa sulla sitten. Mikä? En ole maassa Oh. joku ihminen. No mitä vitussa se oli suunnitellut? Transfusion hypovia. Refills SP. Mental strength. Mitä? Mä saan mental strengthia takas. Miksi mä en saa tätä resoluutiota isommaksi ihan oikeesti? Onks näin nyt uusia attackeja Ei, sitten mitä mä vai? teen? Voi jumala. Mitä vittua mä teen? Mä en tiedä, mä vaan klikkailen jotain täällä skilleissä, mä en tiedä mitä mä teen. Onks näin nyt... Okei, mikä tää on? Whip it good. Mikä? Oh my god.